Tässä on otsonikerros. Otsonikerroksen tehtävä on suodattaa haitallisia auringonsäteitä. Tehtaista tulee haitallista hiilidioksidia, joka ohentaa otsonikerrosta niin, että auringon UV- eli ultraviolettisäteilyt pääsevät sen läpi. Sen vuoksi jäätiköt ovat alkaneet sulamaan lähivuosina. Saastuttavia tehtaita pitäisi vähentää ja ruveta käyttämään enemmän uusiutuvaa energiaa. Lisäksi pitäisi suojella puita. Puita tarvitaan, koska ne suodattavat hiilidioksidia hapeksi. Jäävuorten sulamista voidaan estää, jos pahimpia ilmansaasteita vähennetään.